Vitsi, kun mä olin yksin. No. Okei, okay, Aleus. Hyvä. Okei. Pakke! Aha, no, sieltähän se sit tulee, sillä se... Ai se... Hyvä, hyvä, jes! Noin, saatana! Neljä kautta sieltä. Ets, ets. Aha! Sveiki! Tippu. Mitä vittua? Miten? Näitkö? Heaven. Alas. Ai hyvänä aika. Yks on hitattu ihan. Yks... Oi! Yks on 2 HP. Se. Mikä 2 HP? Tippu! Joo! 2 vastaan 5! Joo joo! Joo, ihan 5-5. Kuka vittu nää smokit heitti? Good job. Mikä vittu on itselle? Muun. Auto sniper. Hyvä! It's A. Aina se on se saatana sitä vaan. Give it to it's B. And no it ain't. Come A, bump here. Mitä vittua? 4K! What the fuck? Puske. Juu, kaikki on siellä T-spanelilla. Ei oo pitkä. 4K. Hyvä. You're safe to find. They're mid. Watch A mid. One mid. Last one mid. Smoke him. Give me knife.